perinteinen raporttini Ilomantsin vappusta. Kuten on huomattu, Ilomantsin tori on aina hiljainen. Tänä vuonna olen kutsunut poliittiset ääripäät Ilomantsin äärioikeista ja vasemmiston tänne keskenään rettelöimään. Olen huomannut, että näillä lahopäillä keskusteluyhteys ei toimi ja lässytykseen voivat jättää A-studioon. Mielenosoitukseni on laiton ja olen ilmoittanut sitä poliisille, joten pääsen minä ainakin poliisin kanssa painimaan. Perkele, olisi pitänyt kuhtua äärikeskusta. Olen Karmaksin kanssa samaa mieltä, että kapitalisti käyttää pääomaa ja työn arvo tai tuottajan arvo on aina suurempi kuin työn arvo ja kapitalisti saa tästä lisäarvoa ja tämä lisäarvon jakautuminen epätasaisesti yhteiskunnassa aiheuttaa eripuraa. Oletteko samaa mieltä? No joo. Kyllä. Niin no eikä jos olisi 500, niin mennä tuonne kotiin puoleen hulikoimaan täältä.